Kari Kurikan Jurvasta. Ja ollaan rakennettu nyt uutta vapaa porsittamoa. Ollaan testattu yhtä karsinaa noin vuoden ajan ja yritetty nyt hioda sitten semmoinen täydellinen versio, jossa päästään helposti tänne porsaiden ääreen. Tässä on porsaspesä. Se on siellä hoitokäytävän vieressä. Pesä saadaan suljettua tarvittaen täältä. Eristettyä porsaat sinne. Tässä on luukku, mistä on tarkoitus vierottaa porsaat pois karsinasta, kun se aika koittaa. Läpinäkyvä kansi helpottaa porsaiden tarkkailua. Pesässä on lämpölampu. Emakon aluehan on tässä. Se on ihan perinteinen porsitushäkki. Emakko laitetaan häkkiin siinä vaiheessa, kun alkaa näyttää siltä, että porsiminen lähestyy. Ja pidetään häkki suljettuna noin 2-3 päivää porsimisen jälkeen ja sen jälkeen häkki avataan. On tarkoitus luoda porsaille sellainen olosuhde tänne pesään, että ne viihtyy tällä alueella. Ja emakolla on sellainen alue, että emakko viihtyy siellä. Eli siellä on lämpötila noin 18-20 astetta tuossa emakon alueella. Ja porsailla on semmoinen 35 astetta. Eli toiveena on, että emakot kävis vaan täällä baarissa syömässä ja sitten menis takaisin omalle alueelle. Kesäaikaa ajatellen, niin korvausilma otetaan nyt alateitse, eli tuolla karsinan nurkassa on putki, mistä tulee sitten mahdollisimman kylmää ilmaa tuohon emakon alueelle. Ja lisäilma saadaan sitten välikatosta, meillä on tuolla korvausilmaluukut, jos sitä tarvitaan, ja talvi aikana todennäköisesti pelkästään noilla katon korvausilmaluukuilla pärjätään. Tässä on tämmöinen pieni käytävän pätkä sitten porsaspesien välissä, mistä päästään käsiksi tänne emakon ruuheen. Jos tämä täytyy jostain syystä tyhjentää ja puhdistaa, se tapahtuu tosi helposti täältä. Ei tarvitse mennä tuonne karsinaan. Ja tästä pystyy puhdistamaan porsasrehu kiponkin samalla, joka on täällä. Meillä on oma ruokintalaite siihen, eli Vedan Nutrix-järjestelmä. Täällä on anturi, joka tunnistaa paljonko rehua on jäljellä ja se pystyy jakamaan 60 grammaa kerralla sinne rehua, tai minimissään 60 grammaa. Ja jakokertoja voi olla jopa 100 päivässä, eli riittävästi. Ja 3 eri rehuseosta nyt pysytään tällä hetkellä jakamaan näihin huoneisiin. Vapaaporsituksen etu on se, että syöntikyky on noussut sitä myötä, kun emakko saa liikkua ja sen vatsan toiminta on parempaa. Ja kun syönti on parempaa, niin se lypsää enemmän maitoa ja porsaat kasvaa nopeammin. Haasteena on se, että pidetään porsaat täällä omalla alueellaan, eikä ne talloudu tuonne emakon jalkoihin. Toistaiseksi ainakin testissä on onnistunut tosi hyvin, että ei ole kyllä raatoja tullut sen takia.